Jees, tuotetestissä olisi seuraavana tällainen tuote, eli Hartwall Jaffa Zombie Marja. Tekeeköhän tää sit semmosen zombimaisen olon, kun on juonut tätä. Ostin tosiaan Savitaipaleen ABC:ltä tämän. Eli vähän aika sitten tosiaan saavuin taas pienelle päiväreissulle tänne Lappeenrantaan päin. Täytyy tovisen päästä veljen kämpille sunistella. Joo, mut sit lähdetäänpäs haistelemaan tätä ensin ja sit maistelemaan. Puolukkamainen tuoksu tuli tästä ainakin minulle. Mut sit maistellaan. Joo, on tää maku vähän tämmönen puolukkamainen. Et ihan ok juoma. 3/5 tosiaan tälle arvosanaksi. Kyllä. Saan nähdä, tuleeko jostain muualta päin vähän vielä raporttia tänään tehtyä. Ei oo tullut esimerkiksi muuten sieltä linnoituksesta päin sen tarkemmin vielä videota tehtyä. Mitä nyt mainitsin sen linnoituksen siinä videossa, kun olin vohvelia testailemassa sen imatralaisen kaverin kanssa. Että tuskin tää ainoaksi videoksi jää nytten. Joo, 3/5 tälle zombien marjalle. Se on muuten ihan hieno päivä nyt näin perjantaina. Ja myös vähän tuulistakin tuppaa olemaan. Uutisissahan tos, kun tulin tänne, niin sanottiin uutisissa, että tänään tuuli yltyy suht voimakkaaksi. Jees, näihin tunnelmiin ja zombie marja kuviin täältä Lappeenrannasta päin.